Taas täällä on Liko ja Hemppa pelaamassa. Nyt pelataan tämmöstä... Vähän näyttää GTA IV:ltä, mutta ei se sitä ole, koska ei GTA IV:tä voi pelata 2 pelillä samalla näytöllä. Joten me pelataan tässä nyt Lego Super Marvel. Nyt me ei kyllä päästä kenttiä, vaan ollaan aloitettu tämmönen... Sekoilua videot. Sekoillaan täällä ihan tilapäisesti ja minä olen täällä oikean puolen paisana. Joo, mutta tää ei oo se... Sekoilijana. Oota, mitä? Mennään sinne tukkariin. Joo. Me mennään tänne tukikohtaan ensin. Oota, ääneen istumaan. Nyt kuulee katsojakin. No niin, kattokaa tätä hauskaa juttua. Niin, että näin se tapahtuu. Mennään Heppa sinne. Heppa, mennään sinne. Ja tietenkin tämähän on se Peter Parker. Ja eikö se on nyt vähän jumi? Jee! Sä jäit vähän jumiin nyt tässä. Vitun hinkki. Laitatko vähän pienemmälle? Ok. Katsojat ei kuule. Meidän ääniä. Ei vaan tätä peliä. Mä laitan jonkun paremman. Paremman ukon. Mä laitan jonkun Minä olen supersankari, siksi mä syön. Ja mä laitan tähän sen mustan Spider-Manin. Ei pysty ylös olla semmonen. Heppa, hyökätäänkö sinne? Mä hyökätään Hei Heppa, mä otin sen... Tiedätkö sen... Ota mikä se oli? Se yhden jutun. Mä tiedän miten mä voin tehdä sen uudelleen, että noi ropellit ei pyöri ja noi on koko ajan auki. Mä tiedän miten mä voin tehdä sen. Mä tiedän. No miten? Se on niinku häs. Ja tästä muuttuu Tätä mä otin vähän hauskaa. Niin on auki eikä pyöri ropellit. Nyt se on auki ja nyt se on kiinni. Hiukan tuonne alukselle. Joko? Hei, mennäänkö sittenkin kenttään? Ei mennä. Ehkä meidän piti olla sekoiluspeitä. Voidaan me kuitenkin nyt käydä kentissä. Ei se kato kukkaa Heppa, jos me ei nyt tehdä käydä myöskään tässä kentissä. Kyllä ne kattoo näitä sekoiluja. Ei ole noin ihan tyhmiä sinne. Oikeesti, noniin. Mennään kenttään. Ei. Sun syy, jos ne ei katso näin. Ok, mutta tästä tulee vähän sekaisin olevia näitä. Oikeesti mä ajattelin, miten tää niinku voi olla tämmönen, että tässä ei edes pyöri ropellit ja noin auki. Oota, mä otan tämän punaisen jätin. Joko? Ota vaan. Nyt oo kuitenkaan kovin hauska. Punainen Hulk on nyt minua vastaan. Niko lentää. Niin minua kutsutaan. Jahan epäonnistunut. Niin, mä oon tässä vasemmassa reunassa. Mä oon tää Niko tässä, niin se on tuossa vasemmassa reunassa, joka nyt puhuu. Ja Hemppa on tuossa oikeassa. Siellä on jäänyt sekin. Ja tässä on ihan se Hulk. Tää äijä on Hulk. Tää on ihan hauska tuo näyttää Hulk.
pitkältä vaikka tää. Älä oo sama oikeesti. Älä oo sama. Mä pääsin nopeammin tukkariin. Kyllä pääsen nopeasti myös sillä toisellakin. En mä oikein. Koska sillä on vaikea ohjata. Eikä. Et oo oikeesti aina tämä. Se on aina matkalla. Vitsit mä tapaan. Kenet? Sinut. Ai jaa. Hei, Juuri keilläkö? en vaan. Laskeudu tänne. Mitä kato? Alkaa pyörii. Aluksi se iso alus niinku pyörii, mutta nyt nääkin niinku alkaa. Puts. Ota valokuva. Puts. Ota valokuva. Mitähän tällä sai sen valoa? Ei sillä ole niissä otettua. Ai jaa. No noin sillä saa otettua valoa. Kattokaa mitä tapahtuu, jos mä nyt heitän vaan pommin. Ei tossa oikein näin pitäis käydä. Ennenkin mulla on ollut silleen. Hei, hyökkää piilosti tukkariin. Jaa. Tukkariin. Laivaston pellejen luo. Mä oon sua ennen siellä. Ai jaa. Siis ammun sua ennen sinne. Mä oon sua ennemmin siellä. Ja mä ammun sua ennen. Hei mitä? Tossa tapahtuu silleen. Tossa tapahtuu silleen mä en niin. Ui, tää oli se tulikenttä. Ui. Mä laitan sen Iron Manin. Ei, tää oli se huono. Ai, mitä niinku tossa tapahtuu? Miten mä tänne spannasin? Joo, en mä jaksa, mä menen sille yhdellä toisella tavalla. Tulta! Ui! Tää on aivan kuin GTA IV, mutta vain Legona. Mau, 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 mau. Sori. Mulle soitetaan. Se oli ihan vaan mun pikkuveli. Se oli käynnissä. Aha. Joo, se oli mun pikkuveli ja se halus vaikka tuletkaa. Juntti! En oo putti. Oh, putti. No nyt on ainakin juntti. En oo putti. Nyt on juntti. Mä oon puntti enkä juntti. Juntti. Ui saa. Tänään homma.
Sika. Sika story. Pyöritään niinku ballerina. On toi ihan siisitä. On sulle ninja. Ja. Hieman rasittava peli ainakin mun mielestä jonkin verran. Toki vaan. Onko se pidetä noita kenttiä? Tämä on tylsää katsojien mielestä. No sinä voit tietää vielä sitä. Voin. Mä oon tehnyt monia tämmöisiä videoita, en oo pitänyt näistä. Vittu. Älä kiroile. En kiroile. Peter Parker nyt lähtee hyvällä alas. Ei oo Peter. Hetki! Mehän piti saada se yksi uusi tyyppi. Mikä uusi tyyppi? Muistatko se ihme HDME? Mikä olipa? Se viimeksi mikä me vedettiin se kenttä. Meidän piti saada sitten se yksi tyyppi. Nyt mä lähen. Ei tota. Eikö toi olla? Rasittava. Hei, hypätään samaan aikaan, sillä nyt robotteja luulisin, että niitä pitäisi olla yksi. Ota. Mä haluan vaihtaa siihen tekippaan tyyppi. Ja nyt on luultavasti hirveät jalat. Ota, vetää yhtäkään. Onko se nyt valmiiksi? Vetää yhtäkään alas, sillä mun mielestä se robotti on pelkästään yksi. NYT nyt. Eikö? Niitä on kaksi! Ota, kokeilta uudelleen yhtäkään. Oota, mä menen sellaiseen kohtaan josta. NYT Nyt! Niitä on kaksi. Paska. Minä hyppään ihan. No niin, nyt tämmönen Jutti lähtee matkaan. Hei, katsoppa kun minä lennän. Vaikuttaa, että se oli Hulk. Joo, vedetään kenttiä. Tää on tylsää. Vedetään kenttiä. Joko? Vedetään. Hemppa. Koira on niin Koira on yritti. On mennyt 14 minuuttia. 15 minuuttia.